HPK-hyökkäjä Joona Monto, uuden liiga-alun ensimmäinen maali. Miten hyvältä tuntui tehdä Ilvestä vastaan toi maali? Hyvältähän se tuntui, että aina kiva tehdä maali ja nyt pitkästä aikaa vielä oranssissa paidassa kotipelissä ja kolmanteen erään vielä. Kyllä se hyvältä tuntui. Kuinka hyvillä mielin sä tulit takaisin oranssiin paitaan? No, kyllä mä tulin tosi. Tämä on niin kuin kotipaikka, vaikka mä oon tuosta Hyvinkäältä kotoisin, niin aina kaikki kesät tässä nyt on asunut täällä ja vanhemmat asuu täällä. Ja, kotiin olisi periaatteessa tullut niin pitkään. Mäkin täällä pelasin se junnoista A-junnoihin ja muutaman liigapelin silloin joskus. Sulla oli vähän pidempi loukkaantuminen tuossa alkukaudesta. Miltä on nyt tuntunut pelata taas? No, hyvältä on tuntunut, että aika kovaa treenattiin tuossa Tumpan kanssa ja Akatemian jäljellä Kapasen Nikon kanssa ja sitten Sinkkosen Jasi oli kanssa vetämässä välillä siellä. Siellä aika monta viikkoa painettiin hommia ja hyvin kyllä sai tuota fysiikkaa siinä kehitettyä ja sitä pitää nyt jatkaa sitä fysiikan kehittämistä. Että mulla on niin kuin isoin homma tuossa on. Kiva on nyt olla kyllä taas kunnossa ja paikattu heihin. Kiva pelata. Kun sä astelet tuonne jäälle, niin mitä yleisö voi sulta illasta toiseen odottaa? Mitkä on niitä sun parhaimpia puolia? No, kyllä mä koitan olla semmoinen luotettava, että koittaa puolustaa hyvin ja sitten vahvuudet aina ollut sillä hyökkäyspäässä, että siellä on semmoista juonikkuutta ja koittaa ketjukavereille rakentaa maalipaikkoja. Just koittaa itsekin joskus osut tolppien väliin, jos paikalle pääsee. Semmoista peliä. Sut on yleensä nähty sentterinä, nyt oot pelannut laidassa. Miltä toi muutos susta tuntuu? Joo, viime kaudella yhden pelin pelasin laiturina. Se oli ensimmäinen peli. Nyt sitten tällä kaudella Pendo halusi kokeilla laidassa. Alkuun ehkä vähän outoa sillä lailla, että vähän kumminkin ero siitä sentterin roolista, mutta ihan hyvin nyt on kyllä päässyt viime peleissä niin kuin perille. Jotain pieniä laiturin puolustusjuttuja vähän vielä sillä lailla, aina vähän miettii, että missä sitä sijoittuu ja seisoo ja mihin pitää mennä kuin pakkia ja sisään. Eiköhän sekin tuosta peliä ja toistojen kautta tullut ja selkärankaa, ettei tarvitse miettiä, mutta ihan hyvään suuntaan menossa. Tiistaina pelaat Tika ja Nenosen ketjussa, niin mitä sä tuumaat tuosta teidän komposta ja onko teidän pitänyt käydä nyt kovia palavereja, että miten te nyt huomenna pelaatte? No, ei olla vielä käyty, että varmaan huomenna tiistaina jotain pieni palaveri käydään, vähän aloituksia tuollaisia läpi, että ei siinä ole meillä. Tikka tuo vähän vauhtia ja semmoista röhkeyttä. Nessu sitten on kyllä hyvä laukaus, että koitetaan sitä Tikan kanssa vähän ruokkia. Varmasti olisi kiva, jos joku maali tulee siihen. Semmoinen työjako siinä meidän kentässä. Millaista ottelua sä odotat, millaisen HPK sinä haluat nähdä kentällä tiistaina? No, kyllä, haluan nähdä semmoinen, koitetaan hyvä startti saada. Että Ilvestä vastaan ja hyvä startti saatiin ja koitetaan niin kuin musta suhteen hiiä 60 hakee. Tai toka erä oli huono nyt tuossa Ilves-pelissä. Vastustaja ei ole vielä niin paljon käyty läpi, että huomenna aamulla jotain juttuja käydään. Että enemmän ehkä siihen omaa peliä kiinnitetään. Ja just koitetaan saada sitä hyökkäyspeliä vähän kehitettyä. Että sitä lauantaina reenattiin ja sitten tänään reenessä vähän reenattiin sitä hyökkäyspeliä. Siitä pitää vähän saada parannettua. Kiitos, tsemppiä peli. Kiitos.